väliajoista, että on ihan kärjessä, niin sitten tsemppasin loppuun ja tosi hyvin meni. Loppuaika 13.48,1. Tuo eka ykkönen, kun tuossa oli, niin semmoista kohtuullisen reipasta, mutta sitten ne kaikki kovimmat paukut sit sinne viimeisiin takanousuihin. Uskoitko itse, että voitat? No en mä tiedä, kyllä mä tiesin, että mulla on ihan täydet mahdollisuudet voittaa ja niin tehdä mitä vaan. En mä täysin varma tietenkään ollut, mutta mä 3 joukkoa oli, niin kuin, että mä siihen pystynyt. Katariina Lonka, Vehkalahden Veikot, loppuaika 15.47,6. Alku oli aika helppo, mutta sitten tuolla viimeisissä mäissä alkoi vähän tuntua. Mitä voit sanoa, mikä oli kivointa tänään hiihdossa? No voitto. No voitto ilman muuta. Oliko sun kannustamassa ketään? Oli kaikki oikeastaan huusi siellä. Et en mä tiedä ketä ne kaikki oli. Pekka Palosuo, minkälainen on kokonaisvaikutelma ensimmäisestä päivästä? No, pieni hymy tässä karehtii. Kyllä tähän päivään voidaan olla tyytyväisiä. Ei yhtään niin sanottua mokaa emme onnistuneet aikaan saamaan. Kaikki tulokset, mitkä saimme, niin ovat kaikkien mielestä oikein. Hyvä, kiitos.